Kaikki no mitä löytyy. No niin, tervetuloa kolmannen ProPodin pariin ja meillä on tänään kolmas Pro vieraana. Eli Jari, miten menee? Kiitos kysymästä. Kiitos kun sain tulla. Jarilla menee ihan hyvin semmoista. Tässä vaiheessa syksyä on ollut aika hektistä. Puhun paskaa, jos sanon, että se on rajoittunut tähän syksyyn, vaan kyllähän se on sitä ollut nyt viimeiset vuodet. Mutta kaikin puolin hyvin. Eihän se niin kuin, mähän olisin idiootti. Tätähän mä oon halunnut. Tätä varten mä oon tehnyt varmaan kauemmin, kun te pojat olette elänyt kohta. Varmaa. 90-luvun puolivälistä asti tähän on pyritty periaatteessa, niin nyt tässä ollaan ja totta kai niin kun eletään sitä unelmaa, jos tällään kliseisesti niin voidaan sanoa. Monta kisaajaa sulla oli nyt syksyn kisoissa? Tiimillä oli Expossa, olisiko 48. SKL:ssä parikymmentä. SKL oli sielläkin siellä. Niin. Joo, mähän kaavailin, että joka sarja voitetaan. Paitsi bikini, wellness ja sortsi, koska niissä mulla ei ollut kilpailijoita. Ja nyt kun Tuovinen katkaisi hauikseensa, saatana Rauhalla akillesjänteensä, he olisivat olleet kumminkin aika lähellä sitä voittoa. Rauhalla olisi voittanut varmasti. Sen mä voisin sanoa. Mä näin sen viime hetkellä. Jokainen voi sanoa mitä tahansa, mutta se olisi ollut fakta. ja samaten Sami. Niin me oltaisiin voitettu kaikki sarjat. Muut siis, paitsi nämä edellä mainit. Mutta nyt kävi näin. Mutta joo, 20 tuolla oli tiimiltä, 48 tuolla. Ja sitten totta kai sitten, vähän muuallakin käyty vielä muita kilpailijoita. Joo. Kunnioitettava määrä. Olisiko toi niin kuin varmaan kisaajatasolla niin Suomen isoin tiimi? Tiedätkö yhtään? Niin kuin? Sanotaan näin, että mä en ole edes keskittynyt tuommoisiin, että ollaanko me isoin vai mitä me ollaan. Meillä on paljon kilpailijoita. Meillä on kumminkin, niin kuin, me tehdään tätä aamusta iltaa. Ja mulla on tässä ihmisiä ympärillä, jotka hoitaa tätä. Että me ei olla mitään niin kuin, kumminkin vielä, kun mietitään Suomessa valmentajaa, sehän on monesti yhden miehen puulaakin, eikö olekin? Ja sitten miten se hoitaa. Se käy yleensä vielä päivä töissä, monesti. Tehdään tätä, me tullaan tänne aamulla, meillä on täällä toimistolla kumminkin useampi henkilö, joka tekee näitä työtä, niin ollaan varmasti ainakin isoimpia tiimejä ihan varmasti. Että sekin on, niin kuin tuossa mä sanoin, niin eihän se ole niin kuin, eihän tämä ole näiden viime vuosien kuvio, vaan tähän on alkanut sieltä. Mulla oli kuitenkin ensimmäiset kilpailijat jo 90-luvulla. Joo. On sitten muutama dietti on rahaa. Näinpä. Tähän väliin pahoittelen, jos mä vähän rapistelen tässä. Mulla on tässä tällainen pieni episodi, eli kirjaimellisesti 5 minuuttia ennen kuin podcasti nauhoitettiin, niin mä laitoin tuossa vaihoin lakanat niin kuin tälle vastuullisena miehenä niin sänkyä. Ja se näköjään ei kannattaisi tehdä semmoista, eli nyt ne, jotka kuuntelee ehkä nää, mutta mä en tiedä mursinko mä mun sormen vai mitä tuossa tapahtui, mutta tää on aika, että tähänkö se Niklaksen off-season nyt sitten niin kuin menee, että näyttää siltä, että huomenna joudutaan käymään lekoilissa. Tää siis niinku, ei tämä niinku funktio tämä sormi. Yritin kirjoittaa tuossa bullille viestiä WhatsAppissa, niin ei sitten tullut mitään. Yritin kirjoittaa vasemmalla kädellä. Että, se on jänne poikki siinä. Ei nämä ikin salilla kyllä tapahdu, nämä isoimmat loukkaantumiset. Näin se menee yleensä, joo. Tuossa oli ennen kuin nauhoitus lähtisi päälle, niin oli just, että miten noin yleensä käy, niin just kun Jari puhuu Samiin tilanteesta, niin en tiedä, pystytkö sinä puhumaan sitä, että mitä sinä kävi todellisuudessa, saatte sanoa sitä, mutta kerro varmaan monia kiinnostaa, että miten sinä on mennyt. Niin kuin,
siinä ei ole mitään, niin kuin, tarina on, ei ole niin hieno, mitä se voisi olla, mutta tota, eli meillä täällä loaderilla oli tulossa uusia laitteita, vanhoja pitää, muutama lähti pois, että saatiin vähän tilaa ja niin poispäin, niin Sami oli siellä niin kuin aina ollut mukana sit siinä fyysisessä osuudessa, eli kantamassa niitä, ja laite vaan lipesi, ja Sami olisi voinut päästää irti laitteesta, jolloin laite olisi mätkähtänyt maahan, mutta Sami ei päästänyt, vaan Samin hauis päästi irti. Ja tota, no, totta kai tuommoinen, niin kuin, noihän on just niitä, kun siellä reenatessa ollaan varovaisia kuitenkin. Kyllähän se nyt on selvä, että siellä ei mitään hölmöilyä tehdä, niin kuin tuollakin tasolla, millä Sami tekee. Mutta tota, et sattu tuommoinen vahinko, ja no, ei niille voi mitään. Ei sille voi mitään. Nyt onneksi sitten siinä vaiheessa oli se vaan, että mahdollisimman nopeasti saadaan se hauvis paikalleen ja jänne paikalleen ja pääsee toipuminen alkaa. Mitä nopeammin nämä kaikki tapahtuu, niin sitä nopeammin me ollaan taas niin sanotusti radalla. Niinpä. Kyllä. Kyllä. Mutta joo, salista puheen ollen on sanonut äsken, että sä avasit hei nyt uuden salin Tampereelle. Tai avasitte Joelin kanssa, tai millainen kuvio tämä niin kuin oli, että päätit sitten PTV-kymin pistää vähän niin kuin pystyä sinne. Joo, tästähän on ollut melkoisia tarinoita liikkeellä, että loadilla menee huonosti, ja ei luoteta omaan brändiin, ja blää, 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 kaikkea, niin kuin varmasti teidän on helppo kuvitella. Joo, no mutta nyt sä voit oikaista kaiken tässä ainakin sen osalta. Mä lähden siitä liikkeelle, että mä luotan Loadediin tosi paljon. Mä luotan siihen niin paljon, että mä voin ottaa viereen toisen brändin toiselta henkilöltä, ja se toimii tavallaan yhdessä. Ja homma oli, tästä on nyt varmaan 1,5–2 vuotta, mä soitin Joelille, että mä teen sen salin Tampereella, tai me tehdään siis. Voin käyttää tässä sanaa mä, mutta tota, niin kyllähän en mä sitä yksin tee. Meillä on hyvä tiimi täällä, joka tekee sitä. Toiset, me tehdään se sali, mutta mä en voinut luvata, että milloin, koska meillä oli pakko saada Loaded ensin toimiin kunnolla. Se oli kumminkin aika tuoresta oli silloin, ja se ei ollut sitä tasoa, tai se, me haluttiin kehittää sitä ja viedä se sille oikealle tasolle, mitä se tänä päivänä on, ja tosin nytkin taas tilattiin uusia laitteita kyllä, mutta kuitenkin, ja sitten kun me saatiin siinä välissä avattua Vantaalle sali, me saatiin Pyynikille, Tampereelle toinen sali, ja sitten aloitettiin tekemään sitä tämän vuoden alussa niin kuin tosissaan, ja keväällä päästiin starttaan itse fyysinen työ, ja syyskuussa saatiin ovet auki, niin nyt se on siellä, ja salilla menee, sanotaanko startti on ollut todella kova ja hieno, josta totta kai pitää olla onnellinen ja kiitollinen. Kyllä. Joo, kyllä mitä on nähnyt, niin aika tupa täynnä siellä taisi olla avajaisista lähtien, että silleen niin varmasti ollut ihan paikallansa koko sali. Avajaiset oli kyllä raju, mä en tiedä paljon siellä oli ihmisiä, eikä tiedä kyllä kukaan, mutta sanotaan, että siellä oli niin paljon jo sitä ihmistä, että ei siellä mitään, no kyllähän siellä jotkut ihmiset yritti reenata, mutta ei. Oli hyvin porukkaa, ja totta kai brändihän on semmoinen, että tavallaan se hirveä ero siihen, kun me tehtiin Loaded. Me tuodaan Loaded ja tavallaan ruvetaan rakentamaan sitä. Nythän Joelihan on tehnyt, ja Joelin kanssa, Joelin tiimi on tehnyt niin mahtavaa työtä, että sehän on niin kuin valmiina se, kun vaan ilmoitetaan, että nyt tulee. Niin, mut joo, nyt on kahta brändiä täällä, viedään eteenpäin. Joo, mäkin kuulin tuossa, tai on aina kuullut, että täällä jos me valitetaan esimerkiksi siitä, että vitsi, että kävi salilla paljon porukkaa ja muuta, niin sitten käykääpä Tampereella, että katsopaa, minkä verran siellä on porukkaa oikeasti, niin se ymmärtää jo siinä vaiheessa, että minkä takia niitä saleja on ihan hyvä, vaikka useampi tehdäkin sinne. Mutta sekin, jos me mietitään kuntosalia, menestyvää yökerhoa. Mitä niitä kahta menestyvää eri alan yritystä, mikä niitä yhdistää? Ne on täynnä. Mm-hmm. On porukka. Niin se on. Kyllä. Ei, jos on joku hieno yökerho, siellä ei käy ketään, se menee kiinni. Mm-hmm. Onhan se on kuntosali. Mm-hmm. Mutta sekin, että meillä esimerkiksi täällä Pispalassa, meillä on laitekanta on todella laaja. Ja laitteita on,
nyt en muista, kun on seunnuja tässä koko ajan tilaillaan lisää, mutta esimerkiksi selälle taitaa olla nyt 24 laitetta. Niin kyllä siellä pystyy. Ja sitten sehän on, kun me tehdään tavallaan kuntosalia sinne keihään kärkeen sille porukalle, joka haluaa reenata tosissaan, niin eihän se, jos sulla on, sä oot tekemään prässiä, siinä on kaveri tekemässä prässiä, niin kyllähän sä voit mennä siihen. Niin. Se on samanhenkinen kaveri, se on tavoitteellinen reenaaja. Aika nopeasti sitä painoa sitä vähän heittää pois tai lisää, jos on tarvetta. Kyllä. Ja sehän on niin kuin se, miten mikä mun mielestä on hyvä kuntosali. Jos sulla on rahaa, sä voit ostaa laitteita siihen riviin ihan helvetisti. Sä voit ottaa helvetimoisen ladon, mihin sä lyöt ne laitteet. Se ei tee kuntosali. Kuntosalin tekee se, millainen se henki on siellä, kun sä avaat sen oven, mikä fiilis sulla tulee siihen. Ja se on, missä mä oon, niin kuin, tai me ollaan onnistuttu, koska näillä vuosilla, mitä mäkin oon veivannut, niin edelleen, kun mä tuun tähän illalla avaan ulko-oven, musiikki pamahtaa naamalle, se fiilis, se meininki, kaikki, niin se pistää reinaa. Ja se ihmishenki siellä, saman tien kun avaa oven, niin moni kun huomaa, niin morjettelee. Okay, se voi olla maalainen tapa, mutta mä olen maalainen itse, ja mun mielestä mä tervehdin kaikkia, koska se luo sitä yhteenkuuluvuutta, ja sitähän me halutaan. Just tämä. Mä itse tuossa on nyt huomannut, sanotaanko viimeisen 2 vuoden aikana täällä Joensuussa PTV-kymillä hyvin sen, että se on se yhteisö alkanut tulemaan, että sinne uutta porukkaa tulee, vaikka siellä on paljon porukkaa aina iltaisin, niin ainakin itse yritän sitä koko ajan vähän niin kuin rohkaista porukkaa, että jos vaikka mä oon tekemässä siinä jotain häkkiä tai muuta, siihen saa oikeasti tulla kysymys, että onko me tehdään välissä tai niin mehän on itse lähtenyt sitä tekemään tänään viimeksi, niin silleen, että saanko tehdä sinne välissä, mutta sitten se lähtee. Moni ei uskalla tulla kysymään sitä, kun ne katsoo, että siitä nyt treenaa joku niin täysin, mutta ei kun vaan tulee. Sitten se pikkuhiljaa, niin se avautuu ja se porukka tiivistyy ja yhtenä. Ja ei silloin mitään väliä, kuinka paljon silloin sitä porukkaa, kun sä pääset tekemään kyllä sinne. Ja kun kaikki tekisi noin samoin, niin silloin se on enemmän hyvin. Sehän on tähän ollut sellainen. Tänne vaan, Jari. Niin sehän on, niin kun mekin avattiin tämä, niin tuli paljon semmoista, että eihän sinne viitti tulla, ja on siinä ja tästä, ja se, että mun mielestä tärkeä, ja se, että kun mitä niin kun tavoitteellisempia reenaajia on salilla, sitä vähemmän niitä kiinnostaa tavallaan se, minkä näköinen se kaveri siinä vieressä on, kun se täysteho menee siihen oman fysiikan kehittämiseen ja oman suorituksen maksimaalisen suoritukseen. Niin tavallaan se, että se on kääntynytkin nyt, moni on sanonut, että sinne on kiva tulla, kun siellä ei ole sitä, että joku kyttää tai kyräilee. Ei todellakaan ole. Ja jos on, niin mä ajan sen helvettiin. sehän, että kun reenataan kovaa, reenataan tehokkaasti, ja tavallaan jokainen reenaa sillä omalla tasollaan siellä niin kuin ääripäässä, niin sehän on pirun motivoivaa kaikille, muillekin reenaajille siellä. Et siellä ei ole sitä, että istutaan laitteessa ja katsellaan menoa, vaan sitä reenataan. No Jarilla on varmaan sitä 90-luvulta asti kokemusta siitä, että minkälaista se silloin oli se salikulttuuri, niin eikö se ollut just noilla pienemmillä saleilla, missä oli noita yhteisöjä ja tämmöisiä, niin siellä reenattiin porukassa kimpassa. Joo. Kaikki oli niin kuin kavereita keskenään, vaan minkälaista se on ollut silloin aikana? No sanotaanko, silloin kun meni ensimmäisille niin kaupallisille saleille, niin sehän oli niin sinne, kun sä menit, siellä oli ne tietyt ryhmät, jotka reenas jopa kilpailuun ja kumminkin niin kuin sillä next levelillä, sanotaan näin. Ei siihen vaan menty. Ei siihen vaan niin kuin päätetty, että nyt tulee tähän reenaamaan, vaan se sinne päästiin, kun tarpeeksi kauan oltiin, mäkin menin ensimmäiselle kaupalliselle Lempäälässä, niin mä rupesin reenaamaan tahallaan niiden isojen ja kovien karjujen kanssa samaan aikaan. Ja tavallaan, no, jos nyt tällä voisi sanoa, mä halusin näyttää, että tuu minä reenaan. Mä reenaan. Ja sitten on aika, mitä mä pääsin siihen mukaan ja niin poispäin. Eli tavallaan, jos nyt tällä voisi sanoa, että siellä ansaittiin se paikka, että sä pääset siihen
en tuo sano sisäpiiri, mutta siihen porukkaan, joka reenasi. Ja tänä päivänäkin mä reenaan, niin kuin meitä useampi jätkä, joka reenaa aina samaan aikaan, reenataan samat treenit, mä katson, päätän sen, mitä tehdään ja niin poispäin, koska mä oon tottunut siihen. On reenannut totta kai yksinkin pitkiä aikoja jossain vaiheessa, mutta kyllä se sitten niin kuin, aina on sellainen pieni ryhmä, millä mennään. Joo. Pari hyvää nostoa tuosta on pakko kyllä sanoa, eli just toi, että kun hirveästi just kuulee sitä, just mitä sä sanoit, että ei uskalleta mennä loadeille tai vaikka PTV-gymille tai minne tahansa, just sen takia, että koska siellä tosissaan treenaajia, niin sitten luullaan, että sinne ei voi mennä joukkoon, että sitten ne just katsoo, se on just noin niin kuin sä sanoit. Ne on ne ihmiset, joita oikeasti kiinnostaa hevon helvettiä. Se on oikeasti siellä jossain eliksiä tai jossain ne pikkuliisat, jotka on niitä, jotka kyräilee siellä maksimissaan, jos sellaista on. Ei tuommoisilla saleilla. Ei. Sitä ei tapahdu. Ja sitten just toi toinen, että kun tosi moni teki molemmat valmentajina varmasti törmäätte ilmiön, että asiakas sanoo, että kun sailla on ruuhkaa, niin ei kerkeä tehdä treeniä vaikka siinä järjestyksessä, että nyt joutui soveltamaan, koska se oli varattu se joku laite, niin itsekin yritän aina painottaa, että mene kysymään, että saat sitten tähän välissä, että kun se on niin vaikeaa, niin kuin Pekka, se ihmiset ei vaan uskalla, koska mä olen miettinyt, että mä oon itse käynyt aina saleilla, missä on paljon jengiä tosi monesti, ei mulla ole ikinä ollut sitä ongelmaa, että joku olisi varattu. Mä sanoin, mitä mä teen, kun mä menen aina kysyä, että voiko mä tehdä siinä välissä. Ja 99% se vastaus on, että voit. Niin tämä olisi niinku sellainen kulttuuri, mitä olisi tärkeää just edes ajaa. Että sitten ei tulisi tämmöistä, että odotellaan siellä peukalat pystyssä ja vartti, että joku vapautuu klassista tai smithistä. Joo, ja nyt täytyy, ihan sama, ei ole, mä olen reenannut aika kauan ja yhdessä vaiheessa elämää, tehtiin giant-setteja aina. Ja sitten mulla oli kirjoitettuna Miloksen toimesta semmoisia giant-settejä, että se ei ollut mikään 5 liikettä, se saattoi olla 10 liikettä. Ja menettiin pahimpaan aikaan kello 18.30, koska silloin mä reinasin vuosikymmeniä kello 18.30. Ja ne tehtiin, ei kellään ollut ongelmaa. Mutta kaikkein parasta me nähtiin silloin tuossa Wolfilla, eli VFC:llä Tampereen keskustassa. Joo. En tiedä, valittiko kukaan ikinä niistä. Ei mun korviini kuulunut, että jos joku olisi sanonut, että noin vaan tekee täällä, noin ja noin. Vaan se oli enempikin, mä luulen, että ihmiset tykkäsivät katsella sitä touhua, mitä se oli. Ja totta kai me käytettiin päätämme, että me ei oteta kaikkia jalkalaitteita, vaan sitten rakennetaan se siten, että siellä on käsipainoa, tankoa ja niin poispäin. Mutta kuitenkin, että kyllähän se niin kuin, kyllä mä niin kuin, pidän sitä aikamoisena tekosyynä, että niin kuin niillä saleilla, jossa käy porukkaa paljon, että siellä ei muka pystyisi tekemään, kyllä se on tekosyy. Kyllä. Ja toikin just erittäin hyvä pointti myös toi, että se motivoi, kun siellä on tekemistä. Eli ihan voin käytännön esimerkkiin sanoa, että silloin kun oli tämä pandemia-aika ja tuli sitten reenattua yksityisesti yksin yhdellä salilla, niin ei siitä saanut kovin hyviä reenejä, vaikka normaalisti sä et keskity siihen muiden tekemiseen, mutta tässä nähdään paljon se ilmapiiri vaikuttaa. Että kun joku voisi ajatella, että vähän siistiä, kun yksin pääset rauhassa tekemään salilla, niin se oli ihan perseestä. Ei siinä ollut mitään fiilistä, kun siellä ei ole sitä tohinaa ympärillä. Että se oli niin kuin selkeä semmoinen aha-elämys itselle, että, vaikka sä et keskity muihin, niin se fiilis on niin tärkeä ilmapiiri, että kun muut on nimenomaan just tavoitteellisia, että se vaikuttaa tosi paljon. Onhan se iso asia. Onhan se. Ihan sama voidaan taas verrata siihen yökerhoon. Kuka vittu viittii olla yksin. Mieluummin siellä on jotain kateltavaa, jonkun kanssa jiteltavaa. Vaikka salilla nyt ei jutella eikä sillä lailla, mutta kyllähän se totta kai se on. Se meininki on. Se ei synny, että yksin ollaan jossain 1004 hallissa, niin kyllä mä sanoin, että se on kolppua touhua. Kyllä. On se niin kuin vuodesta toisessa ja päivästä toisessa, jos yksinään tuolla. Mä mietin tuossa, kiinnostaisiko niin kuin sille, että jos mulla olisi oma sali, tietysti niin kuin Chris Palmsterillakin nyt, sillähän on se oma halli sillä, missä se nyt treenailee nykyisin yksinään. No okei, se keskittyy nyt varmaan viimeiseen olympiaan siellä ja treenailee sen takia nyt rauhassa siellä ja muuta, mutta se, että niin kuin, kyllä se niin kuin aika ankeksi varmaan meni siis yksinään niin kuin pitkä aikaa. Niin ja mä nostan hattua. Joku... Niin nostan hattua. Dorianille aikanaan, kun se siellä originellä Tempeltsymillä, missä oli, siellä oli saatana maapohja välillä ja niin osalattiasta käytiin siellä reenaamassa. Ja se on ollut kyllä niin kuin
jos puhutaan niin kuin fasiliteetti jotain kamalin sali, missä mä oon koskaan käynyt. Laitekantahan siellä oli hyviä laitteita, ei kyse ole siitä. Ja. Se, että siellä on niin kuin, suihku esimerkiksi, niin siinä on semmoinen 2 metriä korkea seinä ja sieltä pääsee vesihöyryt salille. Ja, oli se maakellari haju. Hän meni käymään kusella, niin myös oksennus tulla siellä. sanotaanko näin, että motivoiva paikka, mutta tavallaan sitten, mutta hänhän reinaskin paljon yksin silloin siellä aikanaan tyhjenteli, mutta siinä se aika pienikin sali ja niin poispäin, mutta kyllä mä sanon, että ei ainakaan näillä vuosilla enää onnistu. Joo, toi Valmsteiden esimerkki on vielä tietysti siitä, että hän on kuitenkin jo niin mainstream-julkisi, mä veikkaan, että jos se treenaisi Nurmin sailla, niin ei se pysty treenata, kun koko ajan joku tulisi pyytää kuvaa tai jotain. Eli se on eri asia, kun sanotaan, että kyllä ihmiset kunnioittaa niin kuin salitreenaamista tälleen näin, mutta kun se on oikeasti jo niin kuin megaluokan julkis, niin mä veikkaan, että ihmiset ei vaan pystyisi olla käyttämään sitä, että ei pakko saada kuva, vaikka kuinka näkee se treenaa, niin mä veikkaan, että siinä on se iso syy, miksi treenaa mieluummin ehkä sitten yksityisesti tuossa kohti. Onko hänellä, reenaako hän yksin yksin vai onko hänellä reenikaveriryhmä siinä jeesaamassa? Yksin. Mun mielestä se pitkälti reenaa yksin. Että on sillä se valokuva, videokuva ei mukana siinä, mutta pääsääntöisesti yksin. Tai mistäpä sitä tietää, mutta aika paljon se kuvaa kuitenkin tuota reenejä, niin yksin se sillä vääntää. Mutta siinä minähän on, kuten Niklasin, niin eihän Niklaksellakaan ottanut olla ikinä reenikaveria varsinaisesti. Tai niin kuin ainoastaan käytännössä silloin Kuwaitissa, kun mä olin, niin siellä me treenattiin Antin kanssa koko läpi. Siitä kyllä sai paljon hyötyä. Kuwaitissa, Hämeen. Suomen Kuwaitissa. Niin. Suomen Kuwait eli Hämeenlin. Mutta se on ainoa kerta, kun mulla on oikeastaan ollut säännöllinen vakituinen treenikaveri, mutta se on hyödyllistä kyllä, pakko se on niin kuin sanoa. Että On se silloin, kun se on osaava kaveri siinä, niin se on tosi, tosi on se iso apu. Ja onhan siinä totta kai sekin, että mä reenaan nykyäänkin, jos yritän vielä sanotaan eläkeläisenä tehdä hommia, niin onhan se niin kuin, niin mä oon joskus kirjoittanutkin siitä jonkun blogikirjoituksen se, että jos on vaikka 4 kaveria, jotka sopii, että mennään kello 18 reenaan, tai 3 tai 2, niin mulla on ainakin sitten, että jos mä lähden nyt vaikka Niklasin kanssa reenaan, niin sovittu aika, niin mulla on niin suuri kunnioitus sitä toista kohtaan, että jos mulla on paska päivä, niin mä en sitä näytä kellekään, vaan mä teen siitä, yritän tehdä silti parhaan. Niin tavallaan se, että kun sulla on se paska päivä, sillä toisella on se kiima siinä, että sä näet, että se odottaa sitä reeniä, niin kyllä ainakin mulla niin kuin unohtui semmoista, että saatiin aina hyviä reenejä. Että se on niin kuin, ei se ole pelkästään, siinä on myös monta monessa siinä asiassa. Ja sitten nimenomaan niitä päiviä ei tule, että no ei niitä kyllä muutenkaan hirveästi tullut, mutta jos miettii, että reenaanko vai enkö reenaa, on sovittu, niin varmasti reenaa. Ja on sovittu joku protokolla, mikä vedetään läpi, niin se kanssa vedetään, vaikka se olisikin ne paskamaisimmat ja haastavimmat liikkeet vielä edessä, niin se vedetään, kun se on sovittu. Niin. Juuri näin. Joo. Hyvä. Hei, mulla oli tässä yksi asia, mikä on nyt ollut ajankohtainen, mistä mä halusin erityisesti sun kanssa puhua. Eli tässä oli tämä case Elmer Stukki, ja jos tämän nyt tiivistäisi kuuntelijoille ja katsojille, jotka ei ole täysin kartalla, niin mitä mä oon tästä niin kuin koonnut kasaan, on siis, että Elmer Stukki on nuori äijä, joka kisasi nyt tuolla NFV:ssä, ja siinä tuli pieni semmoinen polemiikki, koska hän on somessa nyt sitten ilmoittanut ilmeisesti, että hän aikoo niin kuin vaihtaa liittoa ja alkaa käyttämään sitten jotain, mitä sitten tarvitaan ehkä toisessa liitossa pärjäämiseen. Ja kun hän oli ilmoittanut tästä ennen kuin hän oli vielä kisannut tässä testatussa liitossa, ja hän oli vielä ADT:n alasena, hän ei kuitenkaan ollut käyttänyt vielä mitään tässä vaiheessa, vaan ilmoitti, että tulevaisuudessa aikoo käyttää, niin tästä tuli vuosikymmenen isoimpia ongelmia ilmeisesti aika monelle valmentajalle sun muulle tuolla SFUn puolella, ja on nähnyt jotain kuvakaappauksia Facebook-ryhmästä, missä on SFU-valmentajat, kun nämä piirit nyt on aika pienet tässä ja kuullut sitten monella osapuolella tästä asiaa ja nähnyt kaikkea, niin mitä mieltä saat, Jari, tästä? Tässähän kävi siis sellainen juttu, että vielä kirsikkana kakun päällä, niin Elmerin tiimi heitti hänet ulos
mainehaitan takia ilmeisesti, että koska tästä tuli näin iso juttu sit siellä piirissä. Ja tota, sä otit sitten onneksi Elmerin tiimiin ja Elmer pääsi kisaamaan. Niin, niin tota, mikä sun näkökanta on tähän koko juttuun niin kuin ylipäätänsä? Joo, no sinänsähän tota, niin, mä en ole missään valmentajien ryhmässä, vaikka tota, niin virallinen valmentaja olenkin. Mutta ei, sanotaanko näin, että mulla ei ole aikaa semmoisia, koska mulla on niin paljon töitä tuon valmentamisen kanssa ja mun asiakkaiden kanssa. Mut joo tota, kuulin tästä, sitten tota, niin olin tuossa alakerrassa, eli meidän toimistot on Lordin yläkerrassa, olin käymässä kahvia hakemassa tai jotain, ja tota, en muista nyt enää niin tarkasti, mutta Elmeri tuli just silloin sisälle, ja siellä keskusteltiin tästä asiaa. Juttelin sitten Elmerin kanssa siinä, ja totta kai poika oli hyvin niin kuin alamaissa siitä, että tässäkö tämä nyt on sitten, että on kuitenkin valmistautunut kisoihin, lahjakas kaveri, sitä ei kukaan pysty kiistämään kaikin puolin. Ja tavallaan hän ei ole kumminkaan tehnyt mitään rikkomusta mihinkään suuntaan. Ja se, että hän on puhunut jotain, no siitä voidaan olla montaa mieltä, että oliko se nyt järkevä tehdä semmoinen video ja oliko se nyt järkevää puhua semmoisesta asiasta. Niin, mä en ota siihen kantaa, mutta tavallaan sen verran otan kantaa, että en mä näe sitä, että se on tuomittavaa. Siitä voidaan sanoa, että poika, että älä tee tuommoisia videoita, no ihan hölmö video, tässä kohtaa varsinkaan. Okei, okay. Mutta tota, joo, yksi asia, mihinkä tähän keissiin haluan sanoa, että itse SFU oli hyvin koko ajan mukana jutuissa. Tässä niin kuin, haluan niin kuin omalta osaltani sanoa se, miten tästä SFU liittyy tähän, niin sitten se täytyy niin kuin poistaa negatiivisessa mielessä kokonaan, vaan nämä oli yksittäisiä valmentajia, jotka tämän metelin aiheutti ja tota, tämän kriisin aiheutti. Ei SFU, koska totta kai mäkin olin yhteydessä sitten sinne johtoportaaseen tästä asiasta ja kysyin, että mikä tämä homma on, kertokaa mulle. Et mä en yleensä ota ketään tiimiin tollain noin, että, mutta jos pojalta viedään tiimi ja sitten kukaan ei huoli, niin mä haluan pelastaa nuoren urheilijan kilpailut. Että tota, ja tota, missään nimessä niin kun, hän ei ole kumminkaan mitään niin sanotusta doping-rikkomusta tehnyt. Ja tota, niin mun ymmärtääkseni missään säännöissä ei ole semmoista, että noin ei saisi semmoista videota, niin ei niin kuin saisi tehdä. Hmm. Ja niin poispäin. Niin. Ei sen kummassa, mutta tosiaan SFU oli tosi... Se niin kuin täällä jo niin kaikissa sohvakeskusteluissa täälläkin, niin musta maalattiin SFUta hirveästi. Mm. Niin se oli niin kuin, ja tästä mä oon myös Elmerin kanssa puhunut, Elmerikin on asiaa oikassut, että kyse ei ole siitä, että sieltä niin sanotusti sieltä johtotasolta olisi mukaan tullut jotain hankaluuksia, ei todellakaan. Ja tämähän totta kai niin kuin, tiimin vaihtokin kävi sitten niin kuin nopeasti. Ja tota, mä olin Expossa perjantaista sunnuntaihin valmistautunut, siis jollakin on jotain asiaa, niin mut löytää kyllä, siellä oli iso meidän osasto, että, mutta ei kukaan halunnut tulla keskustelemaan sitä asiasta, niin kai se on sitten niin kuin hyväksytty tämä asia, en tiedä, mutta ei kellään ollut mitään asiaa ainakaan. Joo. Hyvä, kun he nostit tuon, koska sama mitä mä kuulin siis, että siinä vaiheessa, kun valmentajat oli tästä tota, pitänyt sitä polemikkiä tai mitä liian, niin Isola Ville oli ilmeisesti kuitenkin heti ollut silleen, että uusi tiimi vaan niin pääsee lavalle. Että nimenomaan, että eihän sieltä päästä ollut mitään ongelmaa suoraan. Ei, mutta ei. Tota, tosiaan mä ymmärsin, että ilmeisesti tämä argumentti tässä on ollut se, että jossain siellä, niin kuin, onko se ADT-sopparista, jossain on joku sellainen, että täytyy niin kuin edistää sitä niin kuin puhtaan urheilun toimintaa, tai että olisi se argumentti, mihin niin kuin vedotaan, joku tämmöinen. Mutta tota, mun mielestä tämä on vaan ehkä lievästi tekopyhää, jos nyt mietitään sitä, että kuitenkin moni näistä valmentajista valmentaa myös jengiä sitten SKL:ään, näistä tiimeistä löytyy jengi, siellä on tiimeissä valmentajia, jotka itse käyttää jotain tälleen, niin jos me lähdetään tolle linjalle, että me otetaan niin kuin nyt tämä yksi juttu tästä, niin mun mielestä nämä samat ihmiset pitäisi sitten puuttua tuohon ihan kaikkeen. Eli lähteä sitten jokaisen niin kuin perään, jos nyt tässä haluttaisiin sitä logiikkaa tähän, ja mun mielestä semmoista ei tapahdu, niin mua niin kuin alkoi rassaa se tässä asiassa, että tämä tuntui mun mielestä niin kuin vähän tekopyhältä, että aletaan nyt tätä yhtä kisaajaa kiusaamaan
sen takia, että hän on vaan ääneen sannut tämmöisen asian, mitä sitten moni äänettömästi niin kuin kuitenkin puoltaa. Niin, ja sitten toinen asia on se, että edelleen painotan sitä, että siitä voidaan olla monta mieltä, että oliko se järkevä se videon tekeminen vai fiksua päätänsä, mutta siinähän hän tavallaan tekee sen hyvin selväksi, että hän käy nämä kisat, purkaa ADT-sopimuksen, on sen ajan, että ADT-purku on se purkamisaika, tai se, että se sopimus loppuu, ja sitten siirtyy askeleen eteenpäin, tai mihinkä suuntaan nyt siirtyykään, mutta tällöin ei tule niitä kärryjä. Sehän on niinku, mun mielestä siinä se on niinku, hän on tehnyt päätöksen, ja hänhän tekee sen päätöksen, siihen ei vaikuta me eikä kukaan muu. Mutta voihan hän tehdä sen, ja onhan nyt osoittautunut, että on tehnyt niitäkin, että on menty sinne systeemin päällä kisoihin ja kärähdetään. Sehän on lajille paskaa. Se on sitä syvintä paskaa, että on, kun on puhdas laji. Sitä pitäisi tehdä töitä. Ja silloin, jos sä haluat lähteä muualle, niin sen lähtee sille polulle, niin silloin lähdetään liitosta helvettiin, ettei tehdä sinne kärryitä. Tämä on niin kuin, mulla niin kuin hyvin tarkka se. Mä valmennan, niin kuin te tiedätte, mä en kato liittoa, mä en kato, mutta se, että mun, jos mä valmennan S-puun, niin se on, siellä ei mennä edes harmaalle alueelle. On taas liittoja, missä voidaan se tehdä, jos sinne haluaa. Ja se on mun mielestä selkeä peli. Se on selkeä peli. Ja se on jokaisen valmennettava omia päätöksiä, että on. Se pitää aina muistaa noissa, että se ei ole niin kuin valmentajan, sullakin varmaan kaikki valmennettavat, ne on täysikäisiä, niin kuin puhutaan niin kuin kilpailijoista. Miten heillä on? Mäkin olen valmentanut, puhutaan SFUn alle kilpailijoita, mä voin sanoa sen käsi sydämellä, että voidaan ottaa tuohon ristikuulustella, niin multa ei ole yhtäkään vihjausta tullut siihen suuntaan ees. Että kuten otetaan joku vaikka T3 tähän nyt käyttöön, tai jotain, vähän tehostellaan, vähän ei sua testata. Se on varmaa, että ei ole tullut. Sen mä sanon, koska jos taas niin halutaan tehdä, niin meillä on siihen liitto, missä se voidaan tehdä. Sillä tavalla, että se ei ole, tai se sallii sen. Et se on tyhmää pelleilyä, kun koko touhu tavallaan mennä. Ja se totta kai joo, nyt voidaan spekuloida sillä, että me ollaan eriarvoisessa asemassa, kun me lähdetään maailmalle. Niinhän se on. Joo, se on totta. Totta, että esimerkiksi Ruotsissa ei testata, Norjassa ei testata ja niin poispäin. Mutta se, että täällä mennään niin ja näillä säännöillä, mutta nythän oli hyvä tulos sitten EM, missä olikin testailtu, niin pumtsakalaa, sieltähän tulikin kärryjä. Moni sanoo mulle, että tämä vie lajia alaspäin, ei kun tämähän edistää nimenomaan sitä puhdasta urheilua. Eli nyt tavallaan tajutaan, miten täällä homma on hoidettu. Niin se nyt rupeaa, jos tuolla rupeaa arvokisossa noin paljon testailla, se rupeaa kärähtelemään, niin kyllä se sielläkin muuttuu. Se muuttuu vaan siihen suuntaan, koska taas sitten on niitä vaihtoehtoja. Kyllä. Ja tuossa vielä siihen, sano vaan Pekka. Niin, tuosta kato just se olympiakomitean jäsenyys ja muu, niin miten toi sitten, niin kun sieltä noin paljon sitten napsahtelee noita kärryjä esimerkiksi tuolta kansainvälistä tasolta, niin miten se sitten vaikuttaa tuohon, että toi on niin kuin hyvä, että Suomessa nyt se testaus, sitä testattaa ja testattaa nyt entistä rajummin, joka on helvetin hyvä, niin miten se sitten nyt vaikuttaa, onko tietoa Jarilla siihen, että voiko se nyt heikentää sitä SFUn asemaa siinä, kun sillä painilla on tuommoista tuo touhu. En osaa tuohon sanoa niin kuin mitään. Joo. Mä sanon, että kyllähän niin kuin, varmasti niin kuin Suomen tasolla SFU tekee kumminkin hyvää työtä. Niin kuin, kaikin puolin. Että en osaa sanoa, mitä se niin kuin tollain globaalisti vaikuttaa ja mitä se vaikuttaa niin kuin, ylipäätänsä, mutta se on kyllä mä niin kuin, vaikka moni voisi kuvitella toisin mun ajatuksiani, mutta kyllä se on niin kuin mä arvostan, että sitten tehdään. Ja onhan sekin taas fakta, että kyllähän niin kuin Suomesta, jos mietitte, sijoitu nyt arvokisa menestykseen mennä vuosilta niin kuin SFUn puolelta, niin onhan siellä tullut paljon sitä, että kyllähän niin kuin täällä se taso kuitenkin on
hyvä ja menee koko ajan eteenpäin. Ja se on, se linja, kun on valittu, se pidetään, niin se on mahtavaa. Kyllä. Kyllä. Niin tuossa oli, mä olen nyt kaksi eri lukua heiteltävän, että siellä EM-kisoissa nyt oli kärähtänyt 23 tai 13 tyyppiä. Mä en tiedä, kumpi se nyt on se luku, mutta ilmeisesti siellä oli siis testattu, joku ainakin väitti, että vaan voittajat, ja kaikki kärähtäneet oli voittajia. Niin mä mietin vaan sitä, että mikä tämä luku olisi ollut oikeasti, jos ihan kaikki olisi testattu. Et se on niinku ihan älytöntä, että mikä toi meininki on sit muissa maissa justiinsa. Että kun siis suomalaisiahan siellä ei kärähtänyt käsittääkseni yhtään. Ei varmaan. Mutta just tämä, että kaikista, tai ei tiedä kaikista, mutta siis niinku muista maista tosiaan. Ja jos tämä nyt pitää paikkaansa, että vaan voittaa. Ja sitten siellä oli jotain, että Masters ei testata ollenkaan. Ja bikinia ja wellness ei testata ollenkaan. Niin, että jos kaikki testattaisiin, niin tuo lukuhan olisi kolmin tai nelinkertainen. Että eihän se mene niin, että vaan voittajat käyttää. Eli tuo on aika älytöntä, niinku, että millaisessa niinku epäedullisessa niinku asemassa nämä suomalaiset kisaajat nyt sitten on noissa arvokisoissa. No, mulla on omaa kohtaista. No se Ari voi sanoa. Niin täytyy vaan toivoa, että se maailmalla paranee. Olihan tämä niin kuin hyvä startti mun mielestä, että se lähti tuohon ja se tehostus ja paranisi se homma. Että arvokisoissa otettaisiin vaikka se kolmen kärki aina ja sitten arvalla joka sarjasta jotain, että se menisi eteenpäin, koska kyllähän se on fakta, että tarpeeksi kauan, niin sitten rupeaa häviämään ne, just ne vaihtaa liittoa, lopettaa mitä tahansa tekee, tai sitten lopettaa tuotteiden käytön, jos haluaa pysyä siinä. Totta kai sekin on vähän niin ja näin sitten, että jos sulla on 5 vuoden historia niistä ja päätät olla vuoden, joo, tavallaan, mutta säännöthän sallii sen. Ja silloin taas, jos pelataan sääntöjen mukaan, niin, ja he menee, ja testi tulee ja on puhdas, niin sehän on puhdas silloin sillä hetkellä. Niin, mutta mut joo, mutta kyllä niin. Toivotaan, että tavallaan niin kun, peli tasoittuu siinä mielessä, suomalaisilta vielä. Joo. Mulla oli tästä hauskaa, mä en muista, oliko viime vuoden MM-kisat vai mitkä, mutta siellä oli niin kuin Classic Physicsissa oli muistaakseni yksi suomalainen. Ja sitten sulla on se lista niistä osallistujista. Mä en muista, onko tämä nyt EM vai niin kuin MM-kisa ollut, mutta muistan, kun mä katsoin sitä, ja siellä on kaikkien pituus ja paino. Sitten siellä on se yksi suomalainen, joka oliko se 10 vai 15 kiloa kaikkia muita kevyempi, niin se oli just sille, että spottaa tästä se niin kuin suomalainen, joka on testattu. että se oli oikeastaan aika surullista katsoa, niin kuin millaista se meininki on noissa, etenkin miesten sarjassa, missä podataan. Joo, niin, se on ollut aina. Mulla oli aikanaan valmiiksi turkkilaisia kehonrakentajia. Virossa oli Classic Bodybuildingin MM-kisat. Mä istuin siinä kisahotellin aulassa juomassa kahvia ja yhtäkkiä niin tulee punaisella tuulipuvulla kavereita sisälle ja mun valmennettavia. Mitä te täällä teette? Mennään kisaan. Selvä. Siellä Turkissa tavallaan se CPP oli sitä, että ne, jotka oli tavallaan maajoukkueen riissä. Että sieltä ne kävi puntarilla ja katsoi, että kuka mahtuisi niihin kriteereihin, niin lähtee edustamaan sieltä. Joo, se voi olla, että se oli 2013, kun mäkin kisasin sillä EM:ssä CPP. Joo, siis se oli aivan Tallinnassa ne kisat. Mulla oli 2013, niin oli ne EM-kisat oli tuolla Santasusaamassa. Nämä on Tallinnassa aikanaan. No jotain, siis siitä on aikaa noin 10 vuotta. Joo, ne voi olla. No, mulla oli ne kisat siellä ja mä tulin kolmanneksi. Ja mä olin ainut, kuka se testattiin. Ei ne testannut voittajia, ei ne testannut sitä toista, mutta minut testattiin, kun minä olin suovallaan. Niin, se oli semmoinen, sitten kun me juttelin siinä niiden, kuka tuli toiseksi ja ensimmäisenä, me juttelin niiden kanssa. Ja sitten vaan yhäkin, niin kuin, että mitä sä käytät ja muuta. Mitä? Että nuori poika sanoi, että mitä sä käytät? Mitä? Ei mitään, että käytättekö sitä jotain? Joo, myös sitä tätä ja tuota, että minä ihan olin, että mitään helvettiä, että ei mulla ollut silloin mitään kärryä siitä. Minä luulin, että se on niin kuin ihan, se oli heille ihan niin kuin arkipäivälle ulkomaan kavereille, että niin se oli vähän itselle semmoinen, että no, jos mä haluan menestyä tuolla maailmalla, niin näillä säännöillä, niin tässä sarjassa, tässä liitossa, niin no, olisi voinut varmasti pärjätä niin kuin jos olisin vaikka 2014-2015 jatkanut sinne ja kokeillut, mutta on se niin iso etu sitten näillä kavereilla ja muutenkin. Niin se on... No, onhan se. Onhan se. Mm.
eri ja sen takia mä just niin kuin palataan taas siihen, että siksi on eri liitot, missä voi sen juuri tehdä. Mutta sehän ei tarkoita sitä, että kun SKL voisi mennä niin kuin, siten, että ei tarvitse ottaa tuotteita käyttöön, jos ei halua. Sekin on. Mulla oli männä vuosina yksi valmennettava, joka oli korvaushoidolla. Ja kun korvaushoidolla on, niin silloinhan ei voi mennä testiliittoon. Sitten se kävi sillä, että siinä dietin aikana tämä kaveri oli päättänyt vaimonsa kanssa, että nyt tehdään lapsiakin siinä samalla, ja korvaushoito katkaistiin. Olisiko ollut kuukausi ennen kisaa, se kertoi sen mulle, että tässä on nyt menty tämä syksyn kisa, se oli mennyt sen kumminkin pitkän matkaa. Eikö silloin oli keväällä aina Masterset, joo, kun oli Kuntsala vielä. Joo. Että nyt on käynyt näin, ja sitten, no, näyttää silti hyvältä, ja hän otti SMHP. Et siellä oli kaikki muut osa-alueet, sitten kun puhutaan malli, kaikki muut oli sitten kireys ja kaikki oli niinku kunnossa, niin vai silläkin pitkälle vaan päästiin. Ja muistaakseni hän vielä hävisi muutaman pisteen sitten niinku voittajalle. Että ei sekään taas sitten niinku haluan sanoa tämän ääneen, että jos joku haluaa siirtyä SKL, niin ei se tarkoita, että siellä lyödään roinat perseeseen heti ja siihen, ei se sitä tarkoita. Ei. Ja mulla tuli tuossa itse asiassa laittoi viestiä yksi mun valmennettava, niin se kyseli ihan sitä, että heillä olisi niin kuin kiinnostusta, että ne noin SKL-kisat, niin ne on näyttänyt niin hyviltä ja muuta, mutta heillä on tavoitteena, että menisi SFU-kisoihin, heillä on siis joku kaveriporukka tämmöinen, ja niillä olisi tavoitteena ensi vuonna mennä, mutta ne kysyi sitä, että onkohan siis niin kuin mitenkään mahdollista, että jos menisi tuonne SKL-kisoihin, että no totta kai, miksi ei, mutta sitten taas ne, tätä on varmaan joskus aikaisemminkin ehkä kysytty tuota Kehonrakennusliiton hallituksesta, että onko sinne mahdollista ottaa sellaista, missä on pituus ja paino, mutta nykyisinhän on se klassik fysiikka on sitä varten. Ja jos sä oot oikeasti hyvä mallinen, mutta niin, vaikka sä oot aloittelija, niin sinne vaan, jos siltä tuntuu, että haluat mennä, kuka tätä estää. Niin. Että onhan se ihan tosiasia, että onhan ne halvemmat kisat, onhan ne halvemmat mennä sinne. Ei ole niin paljon kaikkia maksuja, jos ei niin kuin verrattuna SFU:hun. Se on tosiasia. Ja se on monelle opiskelijalle etenkin, niin se on saattaa iso kynnys. Kyllä. Joo, kyllähän siinä, varsinkin mennä noihin naisiin, niin aika moni laittaa aika isoja rahoja siihen, että parhaimmillaan on sen pari minuuttia lavalla, jos siellä on joku eliminaatio tai joku, niin on se aika brutaalia meininkiä niin kuin semmoisen puolesta. Puhutaan niin kuin tuhansista euroista, mitä menee sen ajan lisäksi. Niin. Tuossakin taas mennään siihen nyt, kun niin on päässyt aika tarkasti seuraamaan läheltä, mitä se on tuolla ammattilaistasolla ja niin kuin hyvätasoisilla kilpailijoilla ja naiskilpailijoilla. Ei siellä panostella tuohon pikineihin semmoisia summia kuin täällä. Ei siellä laitella mitään 200 euron rakennekyysiä, vaan siellä laitetaan ne 2 euron kynne ja lavan takana nopeasti liimataan. Siellä meikataan itse, siellä laitetaan tukat itse. Tavallaan se, mutta kumminkin kun katsotaan niitä lavalla, niin onhan ne ihan perkeleen näyttäviä ja se paketti siellä enemmän niin kuin se ajatusmalli on siitä, että miltä minä näytän ja se, miltä minun fysiikka näyttää. Totta kai onhan ne laittanut tukat sun muut, mutta kun se säästää sitä aikaa. Mietitään tätä asiaa näin. Tätä mä oon puhunut mun valmennettavalle paljon. Kisat alkaa vaikka 9 aamulla. Niin kuin monesti aamukisa alkaa ja puhutaan nyt vaikka figuresta pro-tasolla, niin se on monesti ensimmäinen, millä aloittaa. Mitä tapahtuu, jos olisi SFU-kisa? Niillä on 2-3 joku meikki. Sitten laitetaan tukka. Viimeinen yö ennen kisaa. Se on saatana tärkein yö koko dietillä. Nukkua hyvin ja levätä, mennä sinne uni, paras diureetti kuitenkin, jokainen meistä tietää sen. Nukkua mahdollisimman pitkään, tehdä nopeasti nämä säädöt itse, mennä, kilpailla, that's it. Siinä on niin kuin, mä en sano tätä kellekään niin kuin pahalla, ei kyse ole siitä. Vaan yritän niin kuin sanoa, että se kannattaisi panostaa siihen, että oppisi itse tekemään ne. Säästäisi aikaa, saisi pidennettyä unta. Ja samalla kun nämä tekee itse, niin kyllä uskon, että
ei kukaan ammattimeikkaa ja tukalla, että joku mikään ilmainen kanuva. Että varmasti pitkässä juoksussa säästäisi siinä ja oppisi sen monta niin kuin hyvää positiivista työtä. Tämä oli tosi mielenkiintoinen juttu tai observaatio ylipäätänsä. Ja kun mä ajatellut, että ehkä miehenä ei sitten vaan niin kuin ymmärrä tätä. Mutta jos ne ammattilaistasolla pystyy vetämään tolleen, niin kuin mä oon aina ajatellut, että eikö se ole fysiikkaa se tärkeä, että ei siellä tuomaristo varmaan huomaa, että onko sulla 200 vai 200 euron kynnet toivottavasti. Niin, tämä niin kuin mentaliteetti, että sit satsataan niin paljon tuohon kaikkeen ja sitten loppupeleissä tosiaan toiset tekee sen noin, niin onhan toi nyt aika silleen, että vittu herätkää joillekin niin kuin merkki. Joo, se on, että, se on niin, että joo, mutta tavallaan sitten toisaalta taas se on monelle semmoinen päivä. Ja siihen halutaan panostaa. Eihän siinä ole mitään väärää siinäkään, mutta tavallaan mä ajattelen sitä enemmänkin sit tavallaan sen urheilisen suorituksen kannalta valmentajana. Jos mä näen aamulla kilpailijan, mä sitä, miten meni viimeinen, mä heräsin yhdeltä. Mitä vittua? Miksi sä oot herännyt yhdeltä? No kun oli sitä ja tätä ja tuota, sitten laitettiin tukka, sitten se on, tukka on laitettu hienosti, jo näyttää hyvälle, sitten sä oot varmasti sen kanssa, että se pysyy semmoisena. Eli tavallaan niin kuin mitä mä peräänkuulutan, prioriteetti. Mikä on tärkeintä siinä päivässä, näyttää mahdollisimman hyvältä. Ja kyllä se vaan se viimeinen yö on tärkeä. Omalta kilpailu-uralta muistan, ne yöt, kun mä nukuin viimeiset yöt, se kisa, tai edeltävän viikon nukuin tosi hyvin. Ja sitten oli semmoinen, oli vaikka iltakisa, mä sain päivällä nukuttua vielä kisapäivänä parin tunnin päiväunet, niin olihan se kunto hyvä. Onhan se selvä. Tästä on pakko ottaa nyt männävuosien suomalainen kehonrakentaja Arto Vainio. Artohan oli legendaarinen tämän nukkumisen kanssa. Me oltiin Tanskassa ja olisiko kello ollut jotain 8 illalla ja Arto kysyi multa, että monelta pitää herättää. Kisat alkoi muistaakseni 5. Mä heitin, että no, 2 maissa kun herää, se on aika hyvä. Tehtiin syömään vähän siihen. Mutta Arton kanssa meillä olisi, koska Arto ei ikinä syönyt ennen kisaa. Koska me haluttiin mahdollisimman litteen maha ja niin pois. No Arto sanoi, että hän herää 2. Mä että se oli vittu herja. Niin se ollut herja. Arto nukkui kello 2. Eli ilta 8. Hän meni sitä hotellihuoneeseen nukkui seuraavaan päivään kello 14. Eli tällä äkkiseltä, vaikka hän on heti mennyt nukkuun, niin hän nukkui semmoisen 5-16 tuntia putkeen. Tuli sinne kisapaikalle siitä suoraan, kun heräsi Tanskassa. Ja vittu, oli kuiva. Kuka ei voi väittää vasta, että oliko Arto ikinä huonossa kunnossa? Ei koskaan, mutta se oli semmoinen kisa, missä hän sitten, niin hän voitti siellä niin kuin, superkovia nimiä sillä kunnollaan. Se oli niin kuin, kun mallihan Tartolla ei ollut mikään AA+, mutta se kunto oli jäätävä. Ja niin kuin, mutta tässäkin se, miksi mä tämän sanon, on nimenomaan se, että hän nukkui, hän valmistautui siihen kisaan niin kuin, prioriteetit etupiäli. Kyllä. Kyllä, tuosta aika moni voisi maksaa rahaa, että pystyisi tuommoisilla unenlahjoilla vetää se vikan kisa. Ja pakko myöntää, että tämä vaikka... Arto kävi aina, kun se kävi mua katsomassa, niin se meni reenaan, ja se tuli hyvissä ajoin. Juna lähti illalla, niin se reeni, sitten se meni pukuhuoneeseen ja pisti peltori korville. Nukku 1,5-2 tuntia puhtisaa pukuhuoneessa. Heräs ja meni reenaan toisen reenin. Arto on poikkeus monella tapaa. Mutta hieno persoona, hieno värilaiska suomalaisessa kehonrakennuksessa. Ja jokainen muistaa, joka on Arton nähnyt, ne persekutsit näkyy sinne kultsan ylimmälle tasolle asti. Joo. Se oli kyllä. Onko Pekka nukkunut ikinä hyviä yöunia ennen kisapäivää? Mä en meinaa. Aina. Mulla, toi on jännä, koska mä nukun aina siis ihan kaikki niin kuin dietit hyvin, mutta en mä ikinä ole sitä kisaateltavaa yötä saanut nukuttua hyvin. Ei se kyllä ole menoa haitannut, mutta kyllä mäkin tiedostan sen, että kyllä se kunto on vielä parempi, olisi kun saisi hyvät yöunet. Mulla on ollut aina se ongelma, se, kun yleensä perjantaina on ollut tai lauantaina puntari, jos kisa on ollut vaikka sunnuntaina, varsinkin nämä qualifierit ja muut, niin mulla on ollut se puntaria edeltävä yö. Se on ollut vähän semmoinen, kun mulla on aina vähän ollut semmoinen ressi, että saadaan, kun se menemään sinne alle. Se on mennyt aina alle, mutta se on vähän ollut semmoinen, että sitten kun se on päässyt puntarin, sitten sä oot pikkusen pystynyt sinne lataamaan sitten siihen
kun me on aina joutunut pikkusesta näivettämään niin sanotusti, niin sitten siinä on ollut se tietty aika, sitten sä oot sanonut ruokkaa vähän syötyä illalla, niin mä nukahan kyllä kuin tukki. Ei mulla mitään aina. Se ressi häviää pois. Joo. Mulla olisi, hei, mä ollaan jo 50 minuuttia kerätty höpistää, että aika hyvä setti saatu, mutta mä kerkesin muutamat katsojakysymykset tuonne Instagramin puolelle ottaa, ja sieltä tuli muutamat ihan hyvätkin kysymykset, niin voitaisiin käydä, kun mä löydän tuosta. Eli tämä oli myös mielenkiintoinen, mä en tiedä, onko Jari perehtynyt, mutta että mietteitä uusista Men's Physique-uudistuksista, eli kun nyt tuli painoraja ja sinne tuli ne uudet sortsisäännöt, mitkä menee olympian jälkeen nämä kaikki voimaan pro-kisoihin, niin mä haluan tähän heti alkuun sanoa, että ne, jotka luulee, että tämä tulee muuttaa oikeastaan mitään, on väärässä, koska sehän tapahtui sillä tavalla, että ne nosti aika klassikin painorajoja ja ne otti ne pro-rajat siihen sortsiin 10 paunaa niistä uusista klassikin rajoista. Lopputulos, mitä tapahtui, on se, että kun mä oon seurannut jotain shortsiäjiä, niin joka ikinen top shortsiäjiä sanoi, että niillä on varaa kasvaa tuohon rajaan. Että sieltä ei tule käytännössä tapahtua mitään muutosta, ne on jo valmiiksi niin kuin rokottanut, jos jotkut on ollut ihan liian isoja. Ne ei tule enää mahtua, kun ne ei ole myöskään pärjännyt. Sitten toi shortsiuudistus, niin se on mun mielestä hyvä, että ne alkaa näyttää, siinä on siis käytännössä, että oliko muutama sentti pitää polven yläpuolelle tulla shortsit, eli näkyy vähän reittä. Niin se on mun mielestä hyvä, että sitten epäbalanssifysiikat tullaan rokottamaan, mutta jokainen tietää, että jos sulla on housut jalassa ja sä alat shortsit sinne alle vaikka, niin sun reidet näyttää paksummalta, kun siellä on toinen vaatekerros, niin mä olen aika varma, että ne tulee käyttää toppauksia shortseissa, ne joilla sitten on se heikkous, koska miksei, sä voisit nyt tehdä vaan paksummat shortsit tai laittaa sinne sisään jotain muuta kangasta, niin mä en näe, että tääkään tulee muuttaa kauheasti mitään, mutta mitä mieltä te olette tästä? No joo, sehän on ainahan se, kun sääntöjä uudistetaan, niin varmasti ei ole koskaan semmoista sääntöä tai sääntöuudistusta, että se olisi vain ainoastaan positiivinen. Totta kai, niin jos mietitään nyt niin kuin klassik fysiikan painorajojen nousuja, mä en tässä ole tarkkaan katsonut niin tällä hetkellä, että nousiko ne prosentuaalisesti vai oliko siellä. Eikö ne noussut sillä lailla vähän niin luokittain niin erikoisesti? Joo, ne nousi silleen esimerkiksi, että Pekka taisi saada 3 kiloa lisää ja mä sain 1,5 kiloa lisää. mä saan painaa 87 jatkossa. Et siinä oli ne koitti balanssoida ilmeisesti. Se oli se isoin syy oli kai se, että just Chris Bumsteadin pituusluokka, onko se 185 tai jotain, niin siinä oli joku suhteellisen iso hyppäys muihin. Ja sitten ehkä ne kaikista lyhyimmät, niin siellä oli ainakin munkin mielestä, niin ne oli liian pienet ne rajat. Mutta jotenkin mä olisin itse nähnyt sen silleen, että ehkä loogisin olisi ollut vaan heittää semmoinen 1,5 kiloa lisää niihin lyhyimpiin, ei koskee muihin käytännössä ollenkaan, mutta lopputulos oli, että lähdettiin kaikkiin säätämään ja sitten siellä on jotain omituisuuksia mun mielestä. Sanotaan näin, että tuli just tuohon viesti Safalta ja tämä on hyvä uutinen, koska Safan vieminen siihen painoluokkaan, mikä nyt olisi pitänyt, niin se rupeaa olemaan jo työ ja tuskan takana, niin tämä helpotti meitä, koska hän saa painaa nyt, mun mielestä se oli kans joku 87 vai mitä se saa painaa nyt tulevaisuudessa? Se on, mun mielestä se on varmaan nyt amatöörinä 88 jopa. Joo, siis kumminkin niin kuin, se oli semmoinen niin kuin todella iloinen uutinen, koska mä oon nyt 2 kertaa yritetty mennä sinne ja kummankin kerran mennyt pieleen. Vähän väärinymmärryksiäkin osoittaa mukana, kun mentiin Norjaan, mutta tämä helpottaa nyt sitä, että sinne sarjaan mahtuu oikeasti sillä tavalla, että ei tarvitse tehdä mitään ihmekikkailuja sen kummosemmin. Mutta yleisesti ottaen niin en osaa sanoa niin kuin mielipidettä sen tarkemmin, mihinkä suuntaan. Aikahan se näyttää, miltä se taas muovaa sitä kisaa sitten. Joo, Pekalla tuohon shortsiin. Ihan vitun isoja, niin oikeasti. Mitä Pekka tuohon sortsiin, onko sulla mitään sanottavaa siihen? No eipä nyt sille, mä oon hirmu huonosti tätä sortsia itse oikeastaan seurannut, että muutama kaverikin saa siellä ja nyt tulee tuossa olemaan itse asiassa varmaan kuukauden sisään menee tuonne qualifierin tuosta yksi hyvä kaveri, niin sillä kanssa niin alkaa se yläpelti olemaan aika iso ja semmoinen, niin nyt jos se sitten saa jatkossa vielä isommaksi tämä, niin on
Toisaalta se on ihan hyvä. Just tuo jalako, mitä sanoit noista housujen toppauksista, niin ei mulla olisi käynyt mielessä, että semmoista niin tehtäisiin. Mutta... Nyt kun mä oon kuullut, että jengi käyttää rakkolaastareita jalkapohjiin, että pääsee klassikin pituusluokkiin, niin mä en enää ylläty mistään vittu ihan oikeasti. Joo. Jengi kusettaa niin paljon, että... Joo. Mä mietin, että pitäisikö mun... Mä voisin laittaa, kun toppaukset tuonne pakaroihin, kun mulla on vieläkin ne niin pienet, niin... Voisi laittaa, mullahan menee kato tuonne klassikin housujen alle. Tarvitaan kantapääimplantit tarvitaan, tiedätkö, että nostaa sitten sen sentin pari lisää, niin pääsee seuraavaan pituusluokkaan. Miten se ei olympiasta, onko Bulli yhtään seurannut tämän hetken kehorakennusta, onko veikkauksia olympiasta vaikka top vitosesta tai mitään tämmöistä? Sitä oli meinaa kysytty. Kyllä mä luotan Nigerian voimaan. Eli okay. Kyllä se... Hänen tarinaansa seuraa tarkasti, koska taas sitten Milos on siinä mukana ja olen Miloksen kanssa paljon tekemisissä yhteyksissä. Jotenkin minulla on sinne kutinut, että nyt tulee, koska siellä on paljon sitä siinä miehessä, mitä kehorakennus oli joskus. Nyt siinä on tyyliä, mutta nyt siinä on kyllä massaakin. Aika rajusti, että... Sitä alkaa olla, joo. Ja se, mitä... Ainakin tällainen, kun olen seurannut häntä, niin selkä, joka oli se ehkä se weakest pointti siinä, niin melko mukavasti on tullut sitten siihenkin lisää. Ja sitten jos me katsotaan niitä Derekkiä ja Sadia siinä vieressä, niin kyllähän ne häviää mallilla ihan, ne on ihan valovuosien päässä. Niin kyllä mä uskon sanon. Joo. No mun veikkaus, mitä mä sanoinkin, niin mä veikkaan kyllä, että toi Derekki vie suvereenisti ykkösenä, mutta mä veikkaan, että Samson on kakkonen. Ja ne tulee kahdestaan taistelemaan seuraavat vuodet todennäköisesti aika paljon tuossa. Mun näkemys on ehkä vielä se, että Samsonissa se tuplat takaa on vielä niin kuin mun mielestä heikko poseeraus, ja sitten se on Derekin varmaan paras poseeraus. Että se tavallaan se ero tulisi viimeistään sitten siinä. Ja kun otetaan huomioon se, että Derek on kehittynyt myös aivan helvetisti, ja se on nyt sitten vasta tokaa kertaa tulos olympiaa. Niin, mutta siis tämä on ihan, mehän nähdään se sitten, ihan siis kumpi tahansa ansaat, siis mun mielestä voitan, eikä mulla ole mitään sillä niin kuin fanitusta kumpaakaan suuntaan, muutakaan tosi mielenkiintoista nähdä, mutta se on mun veikkaus. Joo, mulla sitä Derekissä on semmoinen, siis tykkään siitä ihan sikaa paljon sitä fysiikasta ja muusta, mutta sitten joku siinä on, että se vaikka se on persekutseleja, vaikka se on kuitenkin, se jotenkin näyttää semmoiselta, tiedätkö, niin kuin siloselta siellä lavalla, vaikka se olisi kunnossa. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että se on niin nopeasti tehty, ison lihasmassa ei ole tullut sitä kovuutta tai semmoista. Mistä se johtuu se, että mun mielestä, jos verrataan Samsoniin, niin sehän on semmoinen kivisen näköinen kuitenkin ja tämmöinen, mutta sitten taas se Derekki, niin se ei ole ihan semmoinen niin terävä ja semmoinen Dorian-mainen kuitenkaan, että toi on vähän, joku siinä häirihti, mutta mä uskoisin, että Derek voittaa silti. Ja mä lähden, niin kuin tavallaan, kun puhutaan, mehän verrataan just monesti Dorianiin ja Dorian kovuuteen. Mutta nyt tavallaan sitten niin unohdetaan se, että jos vaikka nyt Derek olisi sillä lihasmassalla, mitä Dorian oli, niin olisiko se luukki erilainen? Koska nythän onhan laji lähtenyt niin kuin vähän karkaamaan tietyllä tavalla sen tavoittelun suhteen. Tämä on mun henkilökohtainen mielipide vaan. Ja totta kai ja jokainen tietää, joka mut tuntee, että mä oon aina perustanut vaan massaan, koska se on ainoa valttikortti mulla itsellä. mutta sehän nähdään, kuka se vie. Mutta kyllä mä oon, niin kun, siinä mä oon niin kun samaa mieltä, että kun se näiden kahden herran välinen se matsi tulee olemaan, tavallaan niin kuin siirrytään uuteen aikakauteen siinä, että siellä tapahtuu tavallaan nyt, tulee uudet liiderit siihen, joka lähtee sitten viemään eteenpäin. Ja mä niin kuin Samsonissa, niin kuin mä sanoin, mä luotan siihen, että siinä on kumminkin, jos olette nähnyt kuvia Flex Wheeleriin, kun on verrattu, niin siellä on jotain samaa. Ja kyllähän Flex Wheeler on yksi kautta aikojen niin kuin hienoimpia genetiikaltaan. Siitä niin kuin joku 99 vuoden British Grand Prix, niin sehän on orkastista katteltavaa, mitä voi katsella ihan kovaa. Kyllä. Kyllä.
Tämä oli mielenkiintoinen, kun sä otettu Miloksen esiin, kun mähän en siis kertonut Instagramissa, että kuka meillä edes on vieraana, mutta silti täällä on kysymys, että millainen valmentaja Milos on. Et mä en tiedä, oliko tämä vaan niin kuin mulle, mutta nyt kun säkin oot täällä, niin me voidaan jakaa nopea vähän meidän näkemyksiä. No, se oli silloin, kun mä päätin, että Miloksen valmentajakin, sähän tulit laittaa mulle viestiä, että niin kuin helvetin hyvä valinta just ja näin, että sulla on tosi positiiviset kokemukset. Mutta sitten mulla ei ehkä kokonaisuus sitten ollut ihan niin positiivinen, että mäkin tiedän, että sä kuulit varmaan Ronnien kautta ainakin just jotain, että se kommunikaatio ei pelannut kyllä ihan täysin. Että se kuva, mikä mulle ehkä tuli, kun mä oon jutellut muutama ulkomaisen ammattilaisen tai amatöörin kanssa, jolla on ollut kokemuksia Miloksen kanssa, niin ehkä käsitys on kuitenkin se, että hän varmasti priorisoi tosi rankalla kädellä just jotain niin kuin Samsoneita ja näitä, jotka on oikeasti siellä huipulla. Ja sitten niin kuin me muut tullaan ehkä vähän sit, niin kuin siellä prioriteetin jälkijunassa, mikä sitten ehkä niin kuin valmentajalle on vähän huono ominaisuus mun mielestä, että vaikka se on ymmärrettävää, että tämmöiset saa enemmän, mutta ehkä sitten ei pitäisi ottaa niitä valmennettavia, ehkä sitten jos niille kaikille ei josta aikaa, että menee viikko vaikka vastata ja näin, niin ei se ehkä silleen 3-4 viikkoa ennen kisoja ole se, mitä tietysti haluaisi valmennettavana. Joo, ei varmasti. Mullahan nyt on niin kuin ehkä niin kuin, jos multa kysytään Baiden Lemmiloksen kanssa tekemisissä ja mun nuoremman pojan toinen nimi on Milos, niin se ehkä niin kuin kertoo, mutta tavallaan mä en pidä Milosta niin kuin vuosikausiin pitänyt valmentajana, eli tavallaan se meillä natsas todella hyvin niin kuin yhteen, ja se on ero, että sä otit Milokseen yhteyttä sähköpostilla millä tahansa olit. Mä tapasin Miloksen fyysisesti Helsingissä. Joo. Milos on asunut meillä viikkokausia. Niin tavallaan se, mä ymmärrän, että siinä on tavallaan, se on hirveä ero. Totta ero, kun lähtee keskustelemaan, koska ja niin kun, mä niin kun, jos multa kysytään, millainen Milos on valmentajana, mä voin kertoa sen, mutta mä voin kertoa, millainen Milos on sitten taas mulle niin kun tärkeydessään. Mä voin pohjustaa sen tähän vähän, kun tämä kuulostaa. Kun mä tapasin Miloksen, niin me keskusteltiin tosi paljon kaikesta. Ja mä sanoin, että on yksi asia maailmassa, mikä mua saattaa harmittaa, on se, että tuunko mä saamaan lapsia. Se katsomaan tällä, että mitä sä puhut? Miksi sä sais lapsia? Että onko sulla niin kuin, eikö sulla niin kuin toimi? Toimii, ei ole kyse siitä. Mutta kun mä tein päätöksen aikanaan, mitä mä alan tekemään itselleni, mä otin sen niin kuin huomioon, että näin voi käydä. Eli tavallaan yritin, elin realismissa. Ja sanoin, että höpö. Mitä saadaan sitten, kun halutaan? Ja sen avulla mä oon 2 tehnyt Miloksen ohjeilla ja ihan perinteisesti olen tehnyt. Tavallaan tämä pohjustaa ehkä ihmiset, jotka ymmärtää vähän syvällisemmin, kuinka tärkeä ihminen se mulle on. Ja se tavallaan siitä ei tullut tärkeä ihminen mulle pelkästään, vaan mun perheelle. Niin kuin ihmisenä, valmentajana, onhan siellä uskomaton tietokone tai pankki. Siellähän on ihan mieletön. Sitä ei varmaan kukaan voi kiistää, etteikö sillä olisi niin kuin osaamista laittaa ihmistä kuntoon. Tämähän on tavallaan niin kuin mulle semmoinen huikea ekstra pankki, koska jos mulla tulee tenkkapuu, niin mä laitan WhatsAppia suoraan Las Vegasiin, ja sieltä tulee mulle vastaus aika nopeasti. Eli tavallaan mä saan monesti vahvistuksia mun päätöksiin ja mun ajatuksiin, niin, mutta onhan se selvä varmasti, että tilanne oli nyt, sillä hetkellä, kun se rupesi Niklasta valmentaa, niin oli eri kuin silloin, kun mä hänen kanssaan toimin, koska silloin hän oli palaamassa näitä, kun hän palasi tavallaan. Tietystä syystä ei valmentanut huippukavereita, nythän sitä rupeaa olemaan niitä niin sanottuja kärkeä siellä aika rajoitettiin, no, just Rekamia ja sitten Samsonia, niin siinä rupeaa olemaan niin mahdollisesti olympia top 6 ja 2 kaveria. Kyllä. Ja niin poispäin. Mutta te ette, liikaa on liikaa joskus hänellekin. Kyllä. Mutta hyvinhän se teidän sitten lopputulossa oli hyvä kuitenkin. Niin, se just, ja sen takia niin kuin sanotaan, että mulla ei ole niin kuin mitään silleen niin kuin krutkea periaatteessa, että kuitenkin tavoitteeseen päästiin saavutettiin, vaikka sitten siinä niin kuin
tiettyjä ongelmia ehkä olikin, mitä niin kuin itse just yritti välttää, mutta tota, sitten jälkikäteen ehkä tilanne se, mikä nyt jos harmittaa itse eniten, on se, että kun tota, mä palkkasin milloinkin, oliko se nyt, mä muistan, se 12 vai 16 viikkoa, ja mehän dietattiin mun kisaan 7 viikkoa, että mä siis 7 viikkoa olin kerännyt vaan tehdä hänen kanssaan duunia, niin kisojen jälkeen oikeastaan keskustelu meni silleen, että nyt valitse pro show, mihin mennään kisaamaan. Mä olin silleen, niin kuin, että mä veikkaan, että mulle ei ihan vielä riitä massat sinne. Milloin se oli silleen, että se tykkää mun mallista niin paljon näin, että, tota, että kyllä niin kuin siellä voi pärjätä riippuu kisasta, mutta toki sitten nämä pro-tuomarit niin haluaa myös massaa. Sitten mä mietin sitä hetkeä, sanoin, että joo, että mä menen kisaamaan vasta sitten, kun mä oon saanut lisää massaa. Ja sitten mulla oli vielä niin kuin käytännössä sitten, oliko se nyt sitten 5 viikkoa jäljellä, vai sitten jos oli 16 viikkoa, niin sitten se oli 9 viikkoa. Mä en muista kummin, mutta 5 tai 9 viikkoa, mistä mä olin maksanut, mutta mä en saanut enää ainuttakaan viestiä Milokselta, vaikka 3 kertaa laitoin hänelle itse viestiä. Niin se siitä jäi mulle vähän silleen huono maku, että kuitenkin, että mä en tiedä, olisiko mun pitänyt vaikka sitten pyytää rahaa takaisin tai jotain, mutta en mä sitten jaksanut niin kuin alkaa silleen miettiä, mutta se oli mun mielestä vaan niin kuin ikävä just, että sitten niin kuin 3 kertaa laitoin kuitenkin itse ja ei niin kuin ikin vastannut mitään enää sen jälkeen, kun mä vaan päätin, että mä en nyt mene pro-kisaa, vaan mä haluaisin jatkaa offia, että tota, annaksä mulle ohjeita, mitä lähdetään tekemään, never heard. Mutta tota... Noita on ei varmasti, niin siis... juu, ja noita on varmasti ihan kaikilla, ihan sama kuka isommin valmennettava kaveri, etenkin ulkomailta, niin se vaan menee, kun niitä valmennettavia satoja ja jopa tuhansia siellä, niin ei sille oikein voi mitään se. Sitten kun sitä erottuu joukosta tuolla pro-puolella, niin sittenhän se alkaa varmasti, niin kuin, kyllä se on aina taas sitten eteenpäin. Sen olisi pitänyt päästä kokemaan hänen kanssaan reenit. Ne oli aika tota, sanotaanko, mieleenpaino. Mä oon kattonut YouTubesta jotain niitä videoita kyllä, missäkin oot ollut, missä oliko silloin, kun taisi olla Matiaskin tota, ja Milos vetti teille reenejä Wolfilla, niin mä oon niitä joskus kyllä tsiikannut, niin ne on ollut kyllä ihan semmosia kokemuksen näköisiä settejä. On ne, ja ne on tavallaan niin kuin, sanotaan, että ne on erittäin fyysisiä, mutta niissä on myös sitä, oli paljon sitä henkistä kapasiteetin kasvattamista, mitä hän niin kuin, saattoi olla sillä tavalla, että oli vaikka nyt hauiksille joku rundi, mikä vedettiin. Sitten viimeisenä liikkeenä, mä katsoin, että vittu kauhean määrä painoa, että tee sillä 10 toistoa. Mä otan sen käsiin, mä tiedän, että mä en saa senttiäkään, mutta sä yrität vääntää, totta kai kun toinen käskee. Sitten sä et saa yhtään ja tiputat sen, niin sä sanoit, että hyvä. Jos olisi yskin tullut, mutta olisi jatkettu rundia. Eli tavallaan siellä oli paljon sama jalkareenissä, oli viimeisen liikkeen askel kävely. Ja askel kyykky käsipainoilla. Ei muuta kuin käsipaino käsi ja ensimmäinen kerran polvi kohti lattia, niin saman tien mahalleen sinne. Ja se oli hyvä, koska ei saanutkaan olla enää paukkua. Se oli, mutta sehän on opettanut mua paljon. Mua paljon. Mun tota niin, valmennus, totta kai. Mähän olisin idiootti, tai kusettaisin kaikki, jos mä sanoisin, että mä en ole sieltä ottanut paljon asioita. Mä oon ottanut niitä ja tota niin, ihan yhdessä, koska Iloshan kävi täällä polvi tämmöisessä leirejä yhdessä valissa ja niin poispäin, niin totta kai mä sieltä on ominut tietoa paljon. Totta kai. Sitten oli ihan hauska kysymys nyt vuodesta Bullille, kun joku kysyi, että ketkä on tämän hetken potentiaalisimmat suomalaiset bodykisaajat miehistä ja naisista? Onko sulla mitään pikkejä tähän näin? Me puhutaan varmaan amatööripuolesta. Mä en tiedä, että mikä... Että... No, rajataan, koska se, että jos on pro-statuksen omannut, niin silloin on pakko olla lahjakas. Jollain tasolla, joka tapauksessa. Niin, kyllä mä niin kuin... Kuulostaa jälkeen. Kehorakennuspuolella, niin Rauhala, Tuovinen. Nyt voisi joku ajatella, että minulla on oma lehmä ojassa, mutta kyllä aika hyvin tiedän tuon suomalaisen tason. Kuitenkin aika monta vuotta on kisoja käynyt ja katsellut, mutta kyllä siinä on 2 kaveria, jotka, tota, joista kuullaan vielä paljon. Hyvä esimerkki, niin kun puhutaan Rauhalan lahjakkuudesta. Hänellä oli kipsi jalassa, niin kuin tiedetään, vajaa 7 viikkoa. Niin mä kysyin, kun se kävi tässä viime viikolla, että no tota, että paljon se pohja kuihtuu. Niin hänen kaverinsa kanssa täällä, niin rupesi miettimään, että onko se pienentynyt vai eikö se ole pienentynyt. Mä kuuntelin sitä vähän tämmöistä, jumalauta, jos te joudutte niin kuin tässä niin kuin miettimään, että onko se pienentynyt, se on ollut kipsissä se jalka. Ja hän ei ole menettänyt lihasmassaan pohkeesta.
niin kyllä silloin on jotain olemassa siinä kehossa, jotain, mitä ihan joka jampalla ei ole, koska se yleensä lähtee. Se reidet näyttää ihan samanlaisilta, paksulta, kireiltä. Tämä on hauskaa, että sä nostit tämän, koska mä näen Janne, just, oliko se toissapäivän salilla, että mä oon kanssa Jannen kanssa tekemisissä tässä jonkin verran pitkin, niin mä sanoin sille kanssa, että mä en niin kuin tajua, miten toi on mahdollista, että sun jalat näyttää tolta, kun miettii, mitä sille on käynyt. Mm. Että näyttää siltä, että jos siitä on jotain lähtenyt painetta tämmöistä, niin se reenaa 3 viikkoa, niin se on täsmälleen siinä, mistä se lähti. Niin kuin, ja sit alkaa kehitys taas. Nyt on kenenkään turha heittää mitään roinakorttia tähän, koska siellä ei ole semmoista ollut käytössä. Ja sehän tässä onkin, että siellä on, kaverilla on tavallaan, puhutaan talentista, niin hän on monella, niin kuin tavallaan se, sehän tämä on hyvä aihe sinänsä, että kun puhutaan siitä, että joku on lahjakas. Millä tavalla joku on lahjakas? Esimerkiksi, vaikka puhun itsestäni, mä olin lahjakas saamaan lihasmassaa. Mä pystyn sanoa sen itse, koska mä pystyn kasvamaan vuosi vuodelta. Taas sitten genetiikkaahan mulla ei ollut, en mä sen tiesin. Ainoa tapa oli tehdä sitä. Eli tavallaan puhutaan, aina kun puhutaan, että joku on lahjakas, niin sillä se mielletään, että se on hyvän mallinen. Mutta mitä jos ei se pystykään kasvattamaan siihen sitä lihasmassaa, eli se lihasmassan hankintaan ei ole lahjoja. Mihinkä tasolle se kaveri sitten loppujen lopuksi kuitenkaan pääsee? Aina voidaan sanoa, että se on lahjakkaan mallinen. No niin, joo, mutta se riittää. Mutta tavallaan niin kuin Jannessakin on se, kun kysyttiin tätä näin, että kuka on, niin kyllä noin 2 kaveria mun on helppo tuosta nimetä. Ja totta kai myös sitten, no Niklas tietää tuota kilpailukin Safan kanssa, onhan siellä, niin kuin, siellä on potentiaalia ja mä voisin vähän lyödä jopa rahallista panosta siihen, että marraskuussa Safasta tulee pro. Mä sanoin jo silloin, kun mä näin Hämeenlinnan sieltä kisasta, näin kuin ihan kauhean paskan kuvaan, että onko tuo niin kuin pro-kaveri, toi valmis pro, tuo kaveri, vaikka se oli kaukaa otettu ja semmoinen epäselvä, mutta se näki se jo sen malli ja sen pyöreyden ja muun, kapeen keskivartalo ja muun, niin se... Tämä, mistä nostit aikaisemmin, että se, kun se painoraja on noussut ja hän on jo siinä, niin on se nyt aika pitun saletti, että se tulee sieltä. Sanotaanko näin, että meillä on Safan kanssa projekti, että pro-kortti hommataan ja se tulee hommattua. Jos nyt niin käy, että ei marraskuussa tuu, niin jostain kisasta se tulee, se on varma, koska se on kumminkin lahjakas kaveri. Ajan kysymys. Kyllä. Tämä oli hyvä nosto, just, että mitä erilaiset lahjakkuutta on, koska me puhuttiin tästä samasta asiasta, oliko ensimmäinen podcast, mikä tehtiin Pekan kanssa, just tämä, että kun sitä on monenlaista, että jotkut kasvaa sillä, että tuijottaa käsipainoja, ja sitten taas jotkut ei kasva, että siinä on paljon eri juttuja. Ja sitten taas, kun otetaan esimerkkinä vaikka nyt sitten, no vaikka sanotaan, niin kuin, vaikka minä itse tiedän, että minun rakenteellisesti hyvä, ja kyllä nyt lihasmassan kasvatuksen niin kuin keskiverto on parempi, mutta sitten kun on niitä ihmisiä oikeasti, jotka ne aloittaa niin kuin treenaa tosissaan, niin ne kasvaa sen 15 kiloa vuodessa. Ei mulla ole ikinä tullut semmoista, eikä tule olemaan, mutta sitten on jotkut ihmiset sit näkee sen sillä tavalla, että kaikki, jotka vaan treenaa kovaa ja vetää roinaa, niin voi kasvaa sen 15 kiloa vuodessa, mutta ei se toimi sillä tavalla. Eli siinä nimenomaan on tämä just lahjakkuus siihenkin, vaikka ei olisi minkään muuhun. On ja nykyään peräänkuulutaan siitä, että puhutaan hormoneista tai puhutaan doping-aineista, niin nyt joku voi ymmärtää tämän väärin, mun puolesta saa ymmärtää, mitä helvetistä haluaakin, mutta silloin kun valitaan se tie, niin on tietynlainen lahjakkuus myös, että sun kroppa kestää niitä, ottaa niitä vastaan ja sitten ei pelkästään fyysisesti, mutta myös henkisesti. Jos se olisi niin helppoa, että lyödään tavarat sisään ja reenataan helvetisti ja kaikki olisi kovia, miksi sitten ei maailmassa ole enempää? Juurikin näin. Tämä just. Ja tämä on just, mistä puhuttiin myös, että se mentaalinen puoli on se yksi, mikä on sitten tosi, varsinkin kun mennään noille dieteille ja ollaan nähty ihan Suomen tasollakin monta
jolla on kaikki muu, mutta puuttuu just ehkä se sitten niin kuin viimeinen silas tuolta, että sitten niitä tiettejä ei kyetä viemään loppuun. Että siis sitähän näkee tosi paljon myös. Että siinä on monta tuommoista niin kuin tekijää. Siinä on monta tekijää, mutta tavallaan niin kuin mä mietin omaa historiaani, varsinkin amatööriajalle, niin tavallaan siellä tuli taas sitten se haittapuoli siitä, kun pää ei anna periksi. Niin aika monta kertaa lorahti pikkuisen pahasti yli ja tavallaan kestää jonkin aikaa, että löytää sen, mutta kyllähän näin niin kuin, mun mielestä se, että jos puhutaan nyt vaikka kireydestä, se, että se lorahtaa yli, on parempi kuin että se jää vähän vajaaksi. Ei välttämättä tuloksellisesti, mutta tavallaan kuitenkin se, että koska sekin on yksi geneettinen juttu, että ei kaikki pysty vetämään itseänsä, se kaikkien nahan paksuus esimerkiksi. Joillakin on hyvin läpikuultavaa. Tässä tuli valmennukseen just irakilainen kaveri. Ja hän on ollut 2 kuukautta reenaamatta. Ja katsottiin kondis lähtökuntoisiin. Tavallaan sinne oli tullut vähän niin kuin rasvaa, vähän nestettä siellä nahan alla. Mutta kun sä tavallaan näet sen nahan läpi silti, se on niin ohut se nahka, niin siitä on aika hieno lähteä polttelemaan se rasva pois ensi syksyksi. Ja sen tietää, että sieltä tulee sitten niin kuin, no Safahan on hyvä esimerkki. Se on hyvin ohut se nahka. Ja sehän on taas sitten jo tullaan eri kulttuurista. Mä uskallan väittää, että sekin vaikuttaa, että heidän kehonsaan asetuksen on asetettu eri lämpötilaan, ei tarvitse olla tämmöinen arjalainen paksunahkainen, kestävä nahka. En mä tiedä, onko siitä mitään tieteellistä tutkimusta tehty, mutta vaikuttaa varmasti. Että tavallaan toi talenttisuus, niin lahjakkuus, niin se on tosi moniselittävä. Kyllä. Kyllä. Sitten kun se yhdistyy siihen 1-2 kaveriin, ne on siellä olympiassa. Ne on siellä. Juurikin. Niin. Kyllä. Hyvä. Vitsi, meillä on tässä ollut jo aika pitkä. Mä ajattelin, että otetaan vielä tämä yksi kysymys, joo, koska me sivuttiin vähän niin kuin jo, eli näitä nyt aina tulee, mutta tämä oli sille, että miksi niin harva kehonrakentaja puhuu avoimesti steroidien käytöstä? Niin tämäkin on vähän silleen moninainen kysymys, koska ensinnäkin mun mielestä nykyään aika moni puhuu siitä avoimesti, jos oikeasti lähdetään katsoa. Sä lähdet selaamaan jotain TikTokia, niin joka toinen sarmsammakko siellä kertoo, mitä niillä on nyt kierrossa ja sillä tavalla. Mutta että jos lähdetään niin kuin ehkä silleen, miten mä itse näen sen, niin siinä on 2 semmoista aika isoa syytä. Yksi on ihan siis, että se ei ole sosiaalisesti kauhean hyväksyttävää. Mulla on tästä esimerkki, mulla on yksi asiakas, joka on tehnyt musiikkia, jossa sitten puhutaan käytöstä. Se on musiikkia. Hän menetti yhden ison yhteistyön sen takia, että tämä firma ei halunnut tulla brändetyksi henkilön kanssa, jolla on tällaista materiaalia vaikka verkossa. Eli ihan niin kuin se voi lähteä ihan tommosesta, että se voi sulkea jotain ovia pois joltakin henkilöltä. Ja toinen on sitten tietysti se, että kun ihmiset lähtee kopioimaan, ja se ei ole ehkä se juttu, että kun ihmiset, jotka ei oikeasti ole perehtynyt asioihin yhtään, jos me lähdetään vaan tekemään jotain, mitä henkilö X tekee, niin sit voidaan mennä aika isoihin ongelmiin. Ja ehkä 3. asia, mikä tulee itselle, on se, että se on aika Pandoran lipas, kun sä avaat sen, että jos me alettaisiin täällä Pekan kanssa vaikka puhumaan täysin avoimesti kaikesta näistä, niin joka ikinen tämmöinen mun kysymysboksi täyttyisi pelkästään roina kysymyksistä. Me vertailtaisiin täällä jotain Trenbolona ja Anavaria joka viikko, niin se ei ole sit myöskään kauhean niin kuin mielekästä. Nämä on se, mitä mä itse tämän niin kuin näen. Mutta siis se, että jotkut puhuisit avoimesti, mun mielestä se on tietyllä tavalla, niin siinäkin on ne puolensa just. Eli jos otetaan nyt tämä case Elmer vaikka, että hän kertoo seuraajille avoimesti, että hän niin kuin nyt aloittaa. Eli mun mielestä se on ihan niin kuin, että se on, voidaan olla montaa mieltä, mitä mieltä siitä ollaan. Että siinä on nämä samat negatiiviset jutut, mitä mä sanoin. Mutta siinä on myös positiivisia juttuja. Varsinkin, että jos hän tekee sen homman fiksusti, niin sitten ainakin niin kuin jotkut, jotka sitten seuraa, niin näkee sen, että hei, että ehkä siellä ei tarvikaan, kun joku alkaa käyttää, niin olla 3 äänettä kierrossa. Ja tämmöisiä juttuja. Että se on tosi niin kuin moninainen asia kanssa, että riippuu miten sitä tarkastelee. Että sitä on vaikea silleen sanoa yksitoikkoisesti, mutta kertokaa te lisää. No mä voin sanoa tuohon ekana nopeasti. Mä ajattelen asian niin, että mä oon urheilija. Mä oon kilpaurheilija. Ihan siis mä ajattelen sen asian niin, että en mä nyt koe sitä, niin kuin, että miksi niitä pitäisi lähteä tuolla niin kuin puhumaan sen
kummemmin julkisesti tai muuta, että puhuko ne muutkaan kilpaurheilijat ikinä sammakoista ja muista, niin mä ajattelen se asia itse vaan näin yksinkertaisuudessaan. Toki lisätäkseni nuo asiat, mitä säkin sanoit tuossa. Mutta... Toihan on sellainen asia, esimerkiksi mä kirjoitin kirjan, missä mä kerron avoimesti käytöstä. Ja mä en nähnyt missään vaiheessa niin kuin tarvetta sille, että mä rupean yksilöimään sinne kuurejani, koska siinä tulee just toi. Joku lähtee niitä kopioimaan, tekemään niitä. Joo, ja ei. Mutta sitten taas niin kuin, muuhan kritisoitiin, että mä en ole myöntänyt käyttöön. En mä ole koskaan kieltänyt. Mä oon aina sanonut, mulla on sopimus, niin kuin mä oon allekirjoittanut nimeni. Ja se, että mä otan tuohon vielä niin kuin yhden kannan. Mä oon ollut kuitenkin aina semmoisessa hyvässä asemassa, että mulla on ollut yhteistyötekijöitä, jotka on mahdollistanut tämän mulle rahallisesti. Olen saanut kuukausipalkkaa siitä, että olen kehonrakentaja. Totta kai siihen suoranaisesti liittyy myös se, että valmennan ja tuotteita, mitä lisäravinnefirmat on esimerkiksi saanut mun kautta myyntejä ja niin poispäin. Ja siinä vaiheessa, jos mulle maksetaan palkka ja sanotaan, että näistä ei, mulla on näistä tästä puolesta, ei he tykkää, että mainitaan, että yhdistetään niin kuin, tavallaan hei, se on mun palkanmaksa. Totta helvetissä mä pidän turpani kiinni. Jokainen, joka käy ansiotyössä, ja siellä, jos sanotaan, tehdään sopimus näin, ei siellä sanota, vaan se on sopimuksessa. Sekin on yksi puoli. Oli hyvä, kun mun toi kirja julkaistiin, mä olin Maikkarilla, oli semmoinen, kutsuttiin sinne, tehtiin kirjasta semmoinen promoja näistä kaikista tapahtumista, ja siellä oli sitten haastattelija, ja se sanoi, että paljastat kirjassasi, että olet käyttänyt aineita, ja niin mä sanoin, että niin, yllättikö sut? Että mäkin olen kumminkin ollut julkisuudessa, ja käynyt televisio-ohjelmissa aasta yöhön ja näin poispäin, niin sitten no ei. Niin tuskin se yllätti ketään, jolla on omat aivot. Ei ole mikään sensaatio ollut. Niin kyllähän se on tiedossa, mutta tavallaan se, että ei mun ollut tarvetta niin kuin sillä paukutella, koska niin kuin Niklas sanoi, nykyään sitä puhutaan paljon. Onko se hyvä vai onko se sitä, että paukutellaan henkseleitä? Siinäkin menee jossain se raja. Siinä menee se raja, että missä kohtaa haetaan vaan sillä huomioon. Ja ihan ymmärrän, se on ihan samanlailla. Silloin kun kilpailin, niin kyllä mä pidin itseni urheilijana. Ja ihan sama asia, että mennään tuonne 100 metrin finaaliin, olympiaadiin, niin uskallan väittää, että ainakin harmaalla alueella on käyty, ainakin lähellä. Mutta tähän ihmisillä saa olla myös yksityisasioita. Ihan sama asia, että sä oot jossain ja päätäkin, että otat raitan kokaiinia. Niin pitääkö se mennä heti kertomaan vai pidätkö se omana asiana? On taas henkilöitä, jotka haluaisi, että puhutaan dopingista, mutta kertooko ne sitten kaikesta muista, en mahdollisesti tekee. Niin onko ne niin kuin sellaisia asioita, mitä pitää, niistähän saa puhua. Ja mä oon valmis ihan milloin tahansa avaan tuon toimiston oven, meillä on iso pöytä tuossa, jos on ihmisiä, joita kiinnostaa asia. Pannaan ovi kiinni ja jutellaan. Se on ihan, mutta ei mun tarvitse mennä niinkään sosiaaliseen mediaan, mä nyt olen siinä helvetin huono muutenkin. Aina saattaa mennä viikko tolkulla, että mä unohdan, että on joku Instagrami olemassa. Mutta ei ole, että mä oon vanha äijä. Ei tarvi panostaa siihen, siis jos mä puhun niin kuin siitä, että mä saan asiakkaita. Kyllä mä oon saanut muutenkin niitä. Kyllä, sä et tarvii huomiota hakea itsellesi enää sillä asioilla. Niin kuin, sehän tällä nuorisolla on monesti, että saadaan niitä klikkejä, saadaan sitä huomioon, saadaan seuraajakuntaa. Sitä kautta tuo itselle itteensä esille. Niin. Mutta en mä esimerkiksi itse en koe sitä tarvetta omassakaan tapauksessa, että mun pitäisi niin kuin lähteä niistä silleen puhumaan tuolla. Et
Niin, se on ihan totta, mutta tavallaan sitten ne sankarit, sällit, jotka on tehnyt sen päätöksen, että haluaa lisää tietoa, niin totta kai asioita voidaan tehdä monella tapaa, niin kuin me tiedetään. Ja siellä on myös semmoisia, että niin kuin mä oon sanonutkin, että jos kun se päätös tehdään, niin pitää tietää, mitä tekee. Just. Niin kun mä aloitin aikanaan, niin mä tiesin, että tämä ei ole mikään kokeilu. Katsotaan, mitä tapahtuu. Vaan mulla oli selkeä se, mihinkä mä haluan mennä. Mä haluan tehdä sen. Ja niin mä tuossa taas senkin jo toin esille, että puhutaan, että onko asioita, mitä mä kadun. Ja ainoa asia, mikä olisi saattanut harmittaa, on se, että ei olisi nyt itse tehty niin kuin omia lapsia. Mutta kun niitäkin on 2000 siunaantunut, niin taas sitten, kun lähdetään miettimään se, että missä mä istun tässä näin nyt, pitkä matka on tehty duunia ja tehdään vielä pitkä matka eteenpäin ja on asioita, mitä mä oon saanut tekemällä tehnyt, niin nämä kaikki, mitä mä oon tehnyt näinä vuosina, kuuluu siihen matkaan. En sano sitä, että mä oon vetänyt romua, niin mä oon oppinut valmentamaan. Eihän se niin mene, en mä sitä tarkoita, mutta ne on muovannut mua kuitenkin. Ja se on osa minua. Ja en mä niin kuin, jos olisin nyt siinä tilanteessa, niin en mä tekisi mitään toisin. Siis, onhan asioita, mitä varmasti jokainen ihminen, jos jälkeenpäin pääsisi aikakellulla taaksepäin, sanoisi toisella tavalla tai tekisi toisella tavalla, mutta kaikki ne meidän teothan on sitä matkaa siihen, missä me ollaan nyt ja vaikuttaa siihen, mitä ollaan nyt. Kyllä. Tämä nyt lähti vauvaksi kyllä tuosta kysymyksestä. Mutta siis, ei, mutta me sanotaan, että, niinku, se, että nyt tähän tuli kyllä niin laaja vastaus kaikilta moninaisesti, että jos joku nyt vittu sitä vielä ihmettelee tämän jälkeen, niin ei helvettiä, että kuuntele uudestaan. Eli siinä on, se on niin kuin sanottu, siinä on aika monta nyanssia tuossa asiassa. Ja mä uskoisin, että tämä oli se, mihin on ihan hyvä lopettaa tällä kertaa. Mutta mun on yksi asia sanottava, koska te molemmat puhuitte, että näette ittenne urheilijana tai näette urheilijana. Ja kun mä oon adamantisti sanonut, että kehorakennus ei ole urheilua, niin mä vaan ilmoitan kuuntelijoille, että mä irtisanoudun tästä väitteestä. Ja hyvät. Mitä mä oon penkkipunnerta? No, onko penkkipunnerta enemmän urheilua? No, se on enemmän. Siinä on suoritus. Se on se aina semmoinen niin kuin mitattava suoritus. Mm. Eli Jari on urheilija, mutta Pekka ja minä ei ollut. Se on tämä niin kuin lopputulos tässä. Okei, sä päätit sen mun puolesta. Kyllä. Mutta hei, Jari, kiitos ihan sikana. Kiitos. Tosi hyvä setti. Oli kiva olla ja kiva hepätellä teidän kanssa. No joo, pitäisi joskus tehdä uudestaan tuossa jossain vaiheessa. Tässä tulisi varmasti puhetta ja vaikka mitä. Mutta... Kyllä, tässä on monta asiaa, mistä jätettiin käymättä. Juhu. On sanotaan aika helppo puhua asioista, kun niitä on kumminkin sieltä aika kaukaa tullut negatiivisesti. Ja jos ei muuten ainakin tykkään oman näkökulmani kertoa, miellytti se asia tai ei, mutta sillä periaatteella on menty nämä vuodet ja kyllä mä aion jatkaa. Kyllä. Se on oikein se. Hyvä. Hei, kiitos paljon. Meidän jakso oli tässä ja tämä tulee toivottavasti heti tänään vielä ulos, jos mä tämän saan, ja ei muuta kuin palataan taas seuraavassa jaksossa, ja kiitos vielä Jarille. Kiitos. Kiitos.